Harvia alle 3 vuotta vanha kiuas ja aika huonoa happeen menee. Itsestään taipuu nuo pellit tonne. Vähän pimeetä, mutta tuommoista mutkaa tekee. Ja takaseinään sieltä tuonne kupera. Ja sitten olivat sitä mieltä, vihdoin kun sain palautetta sieltä Harvialta, että vika on saunassa. Saunassa on vika. Yritin selittää, että kun 3 edellistä kiuasta kastoria samassa saunassa lämmitetty samalla lailla, ne on kestänyt yli 10 vuotta kumpikin. Ja tämä kastori ei kestänyt. Alle 3 vuotta niin se on tässä kunnossa. Aika paska.